Tiesit sä tästä Tampereella vastaavatusta uudesta malesialaisesta katuruokaravintolasta? Anna mä näytä. Tampereella vuodesta 2010 lähtien toiminut malesialainen ravintola Borneo on avannut uuden malesialaista katuruokaa tarjoavan ravintolan Tampereelle. Borneo Mamakista ainutlaatuisen tekee se, että se on Tampereen ensimmäinen ja ainut malesialaista katuruokaa valmistava ravintola. Tässä mulla on alkupalana roti sarang burung, joka on siis rotileipä, jossa on kananmuna ja se tarjoillaan karrikastikkeen kanssa. Sitten tilasin myös tämmöstä popia sira sambalia, 2 kappaletta ja siinä on kaaria, sipuli, porkkana, seesamia, makea chilikastike. Tää oli erittäin hyvä kanssa. Nää oli kivan kevyitä tähän alkuun. Mä päätin tilata 2 eri pääruokaa. Toinen niistä oli tää Maggie Goreng. Mä otin lihaversion, jossa on kanaa ja katkarapua. Mahdollisuus myös tofuversioon. Eli tässä on siis nuudelia, kasviksia ja paistettua kananmunaa. Toinen pääruoka, jonka tilasin, oli nasi lemak. Tää on todellinen malesialainen katuruokaklassikko. Tässä on kookosriisiä, keitettyä kananmunaa, kurkkua, maapähkinää, sambalsipulia ja friteerattua kanaa. Tää menee ehdottomasti jatkoon. Näistä 2 oma suosikki oli kyllä tää nasi lemak. Ja sitten mulle ihan täysin yllätyksenä kokki päätti tuoda mulle vielä jälkiruokaa, joka oli tää pisang goreng, friteerattua banaania kookoshiutaleilla ja fariinisokerilla ja hiukan vaniljajäätelöä. Ja pakko sanoa, että tääkin oli kyllä hitti. Aiotko sä tulla kokeilemaan?